Älä nyt! Me ollaan paraikaa täällä Hanna-Kaisa Pujolan tykönä. Täällä Riitta mummo. Mikä on meininki? Mikä oi vittu! Niin, meininki on hanuri. Positiivinen. Sulkurukkaisa, että voi joka ala. Kuinka Niko vihaat lapsia? Sä voit kertoa, miksi vihaat lapsia? Ne on tullut niin paljon isseäsi. Sillä hyvä laitasta. Noin runnat se sinne. Hyvä. Hyvä. Nyt laita kiisipurkki. Joo, hyvä. Laita kiisipurkki, Riitta. Hei laps, kulta. Niin. Millä sekoitetaan? No pistä trata siihen. Missä se on? No en mä tiedä, kun semmonen pitäisi kuulua. Tää meni ihan käteen. Missä se on se tötterä? Ei ole tötterä. Kai siinä täytyy tötterä olla. Tässä! Ei tässä ollut. Mitä se nyt väliä? Mitä se nyt väliä, kun laittaa sinne vaan? Ei tässä Onko ole. se semmonen olla? No missä se on? Mitä? Näkyy kyllä tuossa ohjeessa, no ainakin semmonen näyttää. Missä se kipaa? Ei tää ollut. No niin just. Vielä katsotaan. Halusitko sä päivä lounaan vessaan pari? Hei, kuin se painettiin? Kuin me painettiin? Kun se olisi otettu koko hoistinkin No tällä. niin, no niin, no niin. Pistänyt sitä jo. Siellä. Se oli kato kuvasta. Pari joka rullaa. Istutaan kalautisella läpi. Älä. Mennään leikkiin. Ihana se. Mikä vensi? Joo,